We've only been on the rally one day. Come on, it feels like about a week at least. Bit of drama today, but all good drama. Are you ready for the Dudesons? Yeah! Tää on ihan mieletön juttu. Tää on elämän paras kokemus. Rankka sellainen. Univelkaa tulee. A lot of people, unbelievable. Is this your first the time? gumball, yeah, in Europe the gumball is unbelievable. You see other people, it's, I never expected. Eikö tämä on normipäivä? No tässä nyt oli kysymys siitä, että tämä on tavallaan niin kuin pitstoppi, eli on niin kuin lähinnä kuskit tankattu, eli että niillä oli ruoka tarjolla loimulohta. Ja sitten meillä oli tämmöinen taitoajo rata, eli car control, joka on tietysti Premier Parkin niin kuin näitä autohallinta-asioita, että pitää vähän tietää mitä tekee, niin kun tuolla tien päällä liikkuu. Niin tässä on nyt ideana se, että nämä tulee nyt sitten ja saa vähän ehkä purkaa paineita, jos nyt vähän menisi rauhallisemmin sitten loppumatta. Miltä vaikuttaa tähän asti Gumball? Siis siisteimmältä asialta elämässä. Kyllä jotenkin niinku toi jengi tuolla mitä takana näkyy ja autoissa on joka puolella härdäilee, niin se on vaan niin siistiä. Kaikki on niin hienon fiiliksellä. Ei tässä voi mitään muuta kuin hymyillä koko ajan. Kuinka te pysytte isolla autolla näiden pienten ja ketterien perässä? Meidän täytyy lähteä vähän hyvissä ajoin. Muut Köpikistäkin lähdettiin yöllä 1-2 aikoihin poikki, kun muut lähti sitten vasta aamulla ysille. Että se on ajoitettava vai se lähtö hyvin. Kyllä me siellä perässä pysytään ja välillä jopa edellä. Tosi mahtava fiilis, hieno porukka. Tietenkin tässä vaiheessa vähän väsyttää, mutta jossain vaiheessa pitää nukkua univelka pois, että jaksaa rymytä sitten loppuun asti. We've had 2 amazing days in Scandinavia, Copenhagen, Sweden, Helsinki, and now we're about to embark on the Russian adventure. To the east. Yeah.